sanotaan tässä pelaamisessa nimenomaan, niin pitääkin lähteä siitä, että jos sä pelaat pelkkiä varmoja, niin voi olla, että sä voitat, mutta sä et voita niin paljon, että sillä tulisi niin sanotusti toimeen, eli se kannattaisi. Eli kannattaa hakea vähän semmoisia yllätyksiä. Kyllä se kesän aikana onnistuu aika hyvin. Mikä on suurin voitto? Se kesävoitto, kerro. Sillä tulisi toimeen. No, sanotaanko, en mä sitä nyt voiton suuruutta, mutta sanotaan, että semmoinen, missä oli kerroin 99, niin sellainen rivi osui kohdalle, että siitä sitten voi päätellä, että kuinka paljon uskalsi pistää siihen riviin. Mutta sanoit, että laitoit vain 5 markkaa. Kyllä mä laitoin sen verran, että joitain tonneja siinä tuli kuitenkin. Joo, ja viime talvenahan osui aika montakin kertaa. Joo, ja kyllä tämä vihjerivi, joo, ja sitten niin periaatehan on se, niin kuin mä oon sullekin sanonut, kun sä yrität aina pelailla, että pelaa useammin, pelaa säännöllisesti, sillä tavalla niin tulee. Jos silloin tällöin pelaaja yrittää semmoista hazardiriviä, jos on hirveä kerroin, niin todennäköisesti ei osu kohdalla. Joo, kyllä minä kerran sain 50 markalla, sain 79 markkaa kesällä. Mutta päivä oli pelastettu. Joo, ja tulee kuitenkin se, että voitinpas. Ja kyllä. Olitko omillas? En ollut. Ei. Niin. Mutta Harvemmin siinä, jos sille epäsäännöllisesti pelaa, niin harvemmin pääsee omille. Että se perustuu siihen säännöllisyyteen. Mutta kerro tämän viikon hommasta. Mutta mennään tähän tämän viikon riviin. Katsotaan sieltä. Mä olen valinnut sinne tavallaan 2 riviä. Toinen yllätysrivi ja toinen tämmöinen varma rivi. Ja ensin tämän viikon varma, se on kohde 6, 6 HJK. Siinä HJK-voitto, merkki 2, kerroin 1,4, eli juuri ja juuri pelikelpoinen. Lahtelaiset ovat olleet kauden pettymys, eikä joukkueella pitäisi olla minkäänlaisia mahdollisuuksia tässä ottelussa. Perusrivi otetaan sitten toiseksi merkiksi kohde 7, jossa Hämeenlinnan kotiimi saa vieraakseen palloiirot Raumalta. Ja raumalaisjoukkue on siitä erikoinen yhdistelmä, että se on ottanut kauden aikana enemmän pisteitä vieraspeleissä kuin kotiottelussa, ja tässäkin ottelussa sillä on voiton avaimet käsissään. Perusrivin 3. merkki haetaan sitten Hollannin liigasta, ja siellä Ajax Niemingen ottelussa Ajaxi eli merkki 2. Ajaxi avasi kauden hyvällä 4-0 voitolla, ja vaikka tässäkään ottelussa ilmeisesti Jari Litmanen ei ole mukana, niin siitä huolimatta Ajax on suosikki. Ja jos haluaa sitten korottaa rivin kerrointa, niin silloin voi tämän kohteen 18 korvata kohteella 12 Queen's Park Rangers Wimbledon, ja siinä merkki 2 Wimbledonin voitto. Kerroin on kova 3,25, ja Wimbledonhan avasi kauden voittamalla Boltonin, Queen's Park jäi sitten taas Blackburnin jyrän alle, eli tässä ottelussa Wimbledonin yllätys on mahdollinen. Ja jos katsotaan hiukan näitä kertoimia, niin perusrivin kerroin, jossa nuo 3 ensimmäistä kohdetta on 5,4, ja sitten yllätysrivin kerroin, jossa tuo kohde 18 on korvattu kohteella 12, niin on sitten 12,5. Kuka tän on laatinut tämän rivin? Onko se ihan J. Porttila itse? Kyllä se on omia aivoituksia.